Moi! Mut on kutsuttu puhumaan isoon auditorioon suurelle yleisölle. Ja pakko sanoa, että vaikka mä oon hyvin kokenut puhuja, niin vähän mua jännittää. Mutta katsotaan, miten siinä käy. Arvoisa yleisö, SDPn kansanedustaja Ville Merinen joutui jäämään sairaslomalle. Ja hän sanoi julkisuudessa, että eduskunnassa on huono työilmapiiri. Olisiko hän peräti sanonut, että tämä on hyvin sairas työyhteisö? No, mähän en ole mikään masokisti. En kai mä olisi ollut täällä melkein 50 vuotta, jos tämä olisi sellainen työyhteisö. Nyt pitää puolustaa eduskuntaa. Eduskunta on hyvä työyhteisö. Täällä olevat kansanedustajat ja sadat muut ihmiset, jotka on täällä töissä. Ne on hyvissä väleissä keskenään. Me ollaan kavereita, työkavereita. Ollaan kohteliaita. Ei täällä ole mitään myrkyllistä ilmapiiriä. Täällä on hyvä työilmapiiri. No, Merisen sairasluma taisi liittyä tilanteeseen eduskunnan sosiaali- ja terveysvaliokunnassa ja siellä tilanne on kyllä tulehtunut. Nyt julkisu on sanottu, että joo, siinä on tuo valiokunnan puheenjohtaja Demaritte Krista Kiuru ja sitten varapuheenjohtaja kokoomuksen Miia Laajo. Nyt pitää sanoa teille, että jo toissa vaalikaudella, Sipilän hallituksen aikana, kun siellä oli puheenjohtajana samainen Kiuru, mutta varapuheenjohtajana oli Kepun Hanna-Kaisa Heikkinen, niin silloin oli myös ilmiriita sosiaali- ja terveysvalikunnassa. Viime vaalikaudella kun siellä oli puheenjohtajana Kepun Markus Lohi ja varapuheenjohtajana meidän Miia Laiho. Ei ollut mitään ongelmia. Mutta nyt taas tällä vaalikaudella, kun puheenjohtajana on Krista Kiuru ja varapuheenjohtajana Miia Laiho, nyt taas siellä on hyvin tulehtunut ilmapiiri. Ei tarvitse olla mikään mestarietsivä tai Sherlock Holmes ymmärtääkseen, että ongelmana on nimenomaan puheenjohtaja Krista Kiurun toiminta. Sanon tämän. Vaikka myös Krista Kiuru on mulle erittäin hyvä työkaveri, vai pitäisikö sanoa työtoveri. Mutta puheenjohtajan tehtävä eduskunnan valiokunnissa on viedä asioita eteenpäin, eikä hän saa käyttää puheenjohtajuuttaan siihen, että hidastaa ja vaikeuttaa hallituksen esitysten käsittelyä. No, nyt tilanne on siellä onneksi rauhoittunut ja toivotaan, että se myös sellaisena pysyy. Hyvät kuulijat. Seuraavaksi mennään eduskuntatalon ulkopuolelle ja Suomenkin ulkopuolelle. Nimittäin diktatuurien julmuuskisassa, kauhistuttavuuskisassa ykkössian omaava Pohjois-Korea on nyt niin läheinen ystävä Putinin Venäjälle, että Pohjois-Korea on lähettänyt omia sotilaitaan Ukrainaan taistelemaan. Venäjän hyökkäyssodassa. Samaan aikaan tähän pahan akseliin kuuluu tietysti myös Iran, joka on antanut Venäjälle aseita tähän samaan sotaan. Ja huutokuorana on sitten muita maita, joita hallitsevat kommunistit ja sosialistit, kuten vaikkapa Kuuba, kuten vaikkapa Venezuela, kuten vaikkapa Valko-Venäjä, kuten vaikkapa Nicaragua. Ja tiedättekö mitä? Nämä samat maat on myös lähes kaikkein innokkaimpia palestinlaisten tukijoita ja Israelin vastustajia. Mutta tämähän, olla tässä porukassa, tämähän ei häiritse lainkaan suomalaisia palestiina aktivisteja. Ja samaan aikaan Helsingin yliopplaskunta-vaaleissa vasemmistoliitto menestyy. En ymmärrä. En ymmärrä. Ymmärrätteköhän tekään. No, mä voin tietysti lohduttautua sillä, että mun nuoruudessa vastaavat piirit, eli yhteiskunnallisesti aktiiviset opiskelijat, taiteilijat ja erilaiset tutkijat, ne kannatti kommunismia. Ja ne ihaili Neuvostoliittoa. Ajatelkaa, kun me tänä päivänä tiedetään, mitä se Neuvostoliitto oli, ja kyllä me silloinkin tiedettiin, paitsi nämä ei tietysti. Ja mitä ne nyt tekee? Nyt ne valehtelee ja valkopesee omissa elämänkerroissaan ja muistelmissaan sitä, mitä ne 70-luvulla tekivät. Sitten, hyvä yleisö, vielä yksi aihe. Nimittäin, tänään on perjantai, mutta tiistaina Helsingin Sanomat kirjoitti, Ruotsissa poliisi vie jengiläisiltä merkkituotteet päältä. Suomessa virkavalta sai näpeilleen. Mistä on kyse? No kyse on siitä, että Ruotsissa on sellainen laki, että kun tulee joku tyyppi vaikka ratsiaan ja sitten käy ilmi, että sillä on valtavat velat ulosotossa ja se on vielä tunnettu rikollinen, niin siltä saa poliisi ottaa sen kymmenien tuhansien eurojen kellon ja ö, tuhansien eurojen vaatteet, ei nyt ihan kaikkia varmaan, ja viedä autonkin ja toimittaa ne ulosottoon, jossa siis velkojat odottavat tältä tyypiltä suorituksia. Loisto juttu. Rosvot ajelee velat perässä, mutta miljoonat päällä. Entäs Suomessa? Suomessa virkavalta sai näpeilleen. Ajatelkaa, Suomessakin poliisi halusi toimia näin. Mutta korkein oikeus päätti, ei, ei saa ottaa rosvolta tai ulosottovelallisilta omaisuutta, vaikka sitä olisi, niin kuin tässä oli yksi keissi, oli tuhansia euroja käteistä. Ei saa ottaa. Aivan järjetöntä. No, sitten Hesari selvitti tätä asiaa ja pari päivää myöhemmin ne kirjoitti näin. Sanna Renkonen oikeusministeriöstä kertoo, että vielä on auki Tuleeko juuri tätä oma-aloitteista oma tiedonvaihtoa koskevaa lakiesitystä? Hän sanoo, asiaa arvioidaan osana hanketta, jonka toimikausi kestää vuoteen 26. Hei, haloo, Jos tämä hanke kestää vuoteen 26, niin tähän eduskuntaan, jonka työ loppuu 27, tätä esitystä ei olisi tulossa. Totta kai sen pitää tulla. Ja mahdollisimman pian sen pitää tulla. Oikeusministeri Leena Meri, koko hallitus, kaikki. Korjatkaa nyt tämmöinen juttu. Ruotsissa ne kertoo, että ne saa nyt kuukaudessa enemmän ulosottoon omaisuutta kuin mitä ne aikaisemmin sai vuodessa. Korjatkaa tämä juttu. Mitä nopeammin, sitä parempi. Nämä oli mun asiat tällä kertaa. Moikka kaikille oikein hyvää viikonloppua kuka kohan tämän tilaisuuden markkinoin.